Se on Lehtori Nurmio tässä, terve. Keväällä tein videon, missä käsiteltiin aihetta Yamarin 88DC venetrailerilla henkilöauton perässä. Ja siinä videolla kävin sitten vähän mittoja läpi ja ollaan tälleen äärirajoilla pituuden ja painon suhteen henkilöautolla vedettävällä kärryllä. Ja nyt ollaankin sitten päästy siihen vaiheeseen vuotta, että voidaan tehdäkin sitten video, miten semmonen nostetaan tommonen 8,8 metriä ja 2,7 tuhatta kiloa painava vene yksin venetrailerille. No nyt tässä kohtaa, kun katsotaan venettä ja traileriin, niin huomataan, että aika mukavan tyynikeli. Siitä on aika paljon apua ton kokoisen veneen yksin nostossa. Ja sitten toinen, mikä myös auttaa tosi paljon, että jos on paikka, missä on sitten laituri tuossa vieressä, niin niillä pystyy jo aika paljon tekemään. Et ihan eri tilanne luonnollisesti olisi sitten nostaa paikasta, missä on kova tuuli ja laituri ei ole ollenkaan, niin tekniikka on hyvin paljon erinäköinen mitä tässä. Et tässä toi vene periaatteessa pysyy jo melkein ihan paikallaan tekemättä mitään. Et aika rauhallisesti pystyy tässä sitten toimimaan. No, tietysti tämmöistä kun lähdetään nostamaan ylös ja on hienot vehkeet ja paljon tekniikkaa, niin aina tulee mukaan yllätyksiä. Ja tässä kohtaa kun piti alkaa painelemaan kaukosäätimen nappia ja alkaa kelaamaan venettä ylös, niin paristohan siitä on sitten päässyt loppumaan tosta kaukosäätimestä. Sitä siinä vähän aikaa sitten ihmettelee, että saako sitä yhteyttä siihen kaukosäätimeen ja eihän sitä siihen tuu vaikka mitä painelee. Niin hätä ei onneksi ole tämän näköinen, eli yleensä tämmöisissä sähkövinsseissä niin niistä tulee myös toi langallinen kaukosäädin mukana. Tosin tässä tapauksessa se oli vielä muovipussissa tuolla, et ei ollut ihan käden ulottuvilla. Tästä taas oppii sen, että seuraavalla kerralla kun jotain venettä nostaa, niin tsekataan paristot ja muut valmiiksi. Ja tarvittaessa toi manuaalinen piuhalla oleva kaukosäädin sit täytyy kaivaa tuohon lähemmäksi backupiksi, jos se ei pelitä. No, tässä tosiaan kun tyynikeli, niin eihän siinä mitään muuta kuin vene sitten vaan asemoimaan uudestaan rullien keskelle ja katsomaan, että se lähtee siinä nätissä linjassa. Ja taas toi traileri on peruutettu tonne veteen sen verran, että pitää huomioida, että jos toi jättää ihan pinnalle, niin siinä olisi ihan älytön rasitus niille rullille ja rungolle sitten. Ja se on silleen sopivasti peruutettu veteen, että toi tulee, kun katsotte tässä kohtaa, niin se tulee siitä aika suoraan, eli ei lähde niin sanotusti keulimaan siitä, niin aika sopiva syvyys oli mihin toi peruutettiin. No toi trailerihan on reilusti yli 9 metriä pitkä, niin silloin on aika helppo peruuttaa sopivaan paikkaan, että tossakin auto on vielä ihan hyvin tolleen luiskalla. Sitä kannattaa vähän varoa, että ei peruuttele takarenkaita sinne veteen asti. Luiska voi olla tosi liukas, siinä voi olla levää ja tämmöstä. Niin parempi, jos se auto saadaan pysymään niin sanotusti kuivilla, niin toi nosto on aika paljon helpompaa. Ja toi sähkövinssi, niin se on aika kova sana. Tässäkin tapauksessa toi on mitoitettu paljon isompaan massaan kuin 3000 kiloa. Et siinä ei kannata tosiaan ottaa sitä ehkä pienintä mahdollista, mikä just riittäisi. Ja sitten toinen on kanssa se noissa vinsseissä, että kannattaa ostaa kunnon laadukas vinssi, niin ne on myös yleensä vähän nopeampia ja tehokkaampia. Sitten päästäänkin kokeilemaan, että miten nousee vedestä. Ja mitään ongelmaahan siinä nostamisessa ei ole, kun luiska on todella loiva ja tuon kokoisella yhdistelmällä niin mielellään myös etsii mahdollisimman loivia luiskia. Ja yksi tosi olennainen asia tuon kokoisen veneen nostamisessa on nelivedon lisäksi tietysti se hidas neliveto eli alennusvaihteisto. Semmonen peli kannattaa hankkia noihin järeempiin nostohommiin.
Sitten ollaankin jo ihan mukavasti päästy kuiville, niin ei tässä enää tarvi muuta kuin pistää leputtajat auton takaluukkuun ja liinat kiinni ja pressu päälle. Siitä on hyvä lähteä liikkeelle. Ja tässä tapauksessa, kun on vähän peräylitystä, kun kone on ylhäällä, sitä ei uskalla alas jättää, niin se on syytä laittaa kuljetusasentoa tälleen, että lukitaan. Käännetään tuommoinen vipu ja sitten jätetään se tuen varaa. Alas ei voi jättää, että hidastetöissyissä ja muissa voisi olla äkkiä kone kiinni tuolla asfaltissa. Tuommoinen pieni huomioliivi tai joku pitää laittaa, kun toi ylitys on tossa. Olisiko se ollut metrikö se raja oli, ja tossa taisi olla just varmaan 1,10 m tai jotain tulee tosta uloimmasta kohdasta tai takavaloilta moottori ylhäällä. Muutenhan tää traileri, kun se on tälle veneelle teetetty, niin se on just sopivan pituinen niin edestä kuin takaa. Sitten nuo liinat, niin kannattaa suosia tommosia liinoja. Siellä on toisessa päässä tommonen lenkki ja sitten toisessa päässä irrallinen tommonen suoraan ilman liinaosaa oleva, niin se saadaan tonne ihan alas. Esimerkiksi tuo peräpäässäkin, niin siinä olisi aika hankala laittaa muuta. Ja sitten nuo liinat on just sopivan pituiset. Niitä ei ole lyhennetty, vaan markkinoilla on valmiiksi tommosia sopivan mittaisia liinoja. Olisiko tossa nyt ollut parimetriset takana ja olisiko 3 metriset sitten edessä olevat liinat. Semmosia paketteja myydään ja siinäkin tietysti katsotaan, että kilomäärät on varmasti riittävät. Ja tämähän on nyt 4-pistekiinnitys sitten, koska se on 4 knaapista kiinni, niin täyttää varmasti kaikki vaatimukset siltä osin. Ja helppo kiinnittää, kun ei tarvi heitellä veneen yli ja ei myöskään sitten tarvi miettiä, mihin se ylimääräisen rullailee. Ehkä vielä helpommat liinat, jos haluaa, niin on semmosia, mitkä kiinnitetään sitten tuohon traileriin ja siinä on semmoinen pikakelaus. Mutta en osaa sanoa, että löytyykö ihan tämän kokoiseen. Ja sitten se, että kun se on tosi usein suolavedessä vaikka uitettuna, niin millaisia ne on, että sen kokemusta niistä mulla ei ole. No näin on pressukin laitettu päälle ja sitten vaan portaat takaisin sisään ja viime hetken kierros veneen ympäri, että kaikki on kunnossa ja sitten ei muuta kuin vaan tien päälle. Pistä video alle jotain kommenttia, jos jotain ajatuksia heräs. Se on moro.